Painatteko mieleen, missä vaiheessa Meri antoi jonkin ohjeen, käsky, ja sitten kesti hetki ja sitten musiikissa tapahtui jotain. Leveämpi ote tangosta. Nouse ylös. Eiks vaan? Kyllä. Nyt reenataan sitä. Aloitetaan tämmöstä hyvin helposta biisistä. Ready? 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Saat ohjaaja. Hienoa! Vähän isompi lisäys. Anna tulla. Ja lisä samalla. Nyt mennään ylös. Vielä 8 ylhäällä. 4, 3 ja 1 alas. Viisi, 4, 3, 2, 1. Oi. Tää tuntuu asiakkaasta hirveän kivalta. Eiks vaan, että ohjaaja on kartalla asiassa? Miltä tuntui tää tunti? 6, 4, 3, 2 ja lisää. Tää oli tasokoneella just siellä puolivälissä. Mennään. Eli limetunnin puolivälissä. Ja vaikka tässä oli vähän semmoista raffia meininkiä, varsinkin tuossa loppupuolella. 4, 3, lisää 3. Niin tämän tunnin haasteellisuus, eli se, minkälaisia asiakkaita me voidaan tälle tunnille kutsua, oli erittäin hyvin hallussa, eli me oltaisiin voitu tuolta kadulta repiä hyvinkin huonokuntoista porukkaa tänne ja luvata pysyä mukana. Ne saa semmoisen kokemuksen, että ne onnistu tunnissa. Seuraavassa vedossa 4 lisäystä. Äsken oli 3, nyt on 4. Alright. Ja tätäkin voit laskea, tääkin on täysin 4 miksattu. Jännä juttu. Mutta onhan tää Ruotsista peräisin, pitäähän se silloin olla. Ja eka lisäys. Ratsasta sen musiikin mukana. Toinen lisäys. 2 jäljellä. Oi. 3. lisäys.